Oli keskiyön poti. Tässä on teidän ylipäällikkö Eurocrack ja sitten ei kun vittu arpomaan. Yksi, kaksi, kolme ja neljä. Katsotaanpas ketä siinä on. Nipaa. Ja Lassu. Dae. Vittu, ottaa vaikeita lappuja. Joo, kakkosessa on Dae ja Kakka. Katsotaanpas noin Puts L modet siihen vielä. Vituiksi meni. Hei, tosiaan tossa on kartta Nipalle ja Lassulle. Tossa on kartta Daelle ja Kakaalle. Semmoset. Ei mitään muuta kuin kovaa peliä. Siihen jäi näköjään finaaliin sitten. Vittu kun on vaikeita lappuja. Saatana. Finaalissa on Belles Rock ja Laser Mode.